Terve. Kaikki on toivonut näitä sähkö basic-asioita, niin tässä tätä tulee nyt sitten. Meillä on täällä akku, 12 volttia. Tuossa on volttimittari, mikä näyttää akun jännitteen. Ja se on nyt virheellisesti kytketty tänne suoraan tänne napoihin. Ja mä kohta selitän, miksi on virheellisesti tehty se asia. Koska se voi olla ihan mikä tahansa muu virtapiiri. Sähkön perusteet on se asia, että meillä on plus-napa täällä. Plussa on yleensä punainen aina, musta on miinus, eli maa. Maasana tulee siitä, että se on maadotettu autossa runkoon, veneessä monestikaan ei. Ja tulee välttää niitä runkoon maadottamisia venekäytössä, varsinkin teräsveneessä. Mutta mitä sähkö on? Sähkö tulee plussasta, menee virtapiirin kautta ja palaa miinukseen. Eli täällä on niinku vähän niin kuin paine ja täällä on tyhjiö ja sinne se niinku menee. Ja nyt sitten tässä on rakennettu tämmöinen yksinkertainen virtapiiri. Meillä on tässä sulake, sitten meillä on tässä kytkin. Tämmöinen normaali vippukytkin, sitten meillä on tässä tämmöinen sähkömoottori pieni. Tämähän voi olla vaikka hakuvaloita tai voi olla auton ajovalo tai joku mikä vaan laitettu lasin pyyhkiä tai muu. Sulake päälle, meillä kytkin olikin päällä tässä. Eli moottori pyörii ja ei pyöri. Sitten meillä on täällä myös tässä tätä johtoa, koska tämähän nyt on jossain kauempana sitten niin kuin tämä johto on nyt tässä tämmöinen määrä tuossa välissä joku, olisiko 3 metriä. Ja tässä nyt on tehty tämmöinen pieni bugi tähän johtoon. Voit kuvata lähempää, niin näkyy hyvin tämä johdon virhe. Tässä kuvitellaan vaikka, että johto on hankautunut nyt jossakin sitten. Se on mennyt jossain rikki. Ja se, miksi tämä sulake nyt on tärkeä. Ja mä näytän tämän asian, säkin katsoa täällä. Tuossa on kato toi vika. Tuo. Kato. Ihan ihmeellinen on, joo. Joo. No niin, meillä on tässä tää tää kaapeli on vähän viottunut tästä nyt, kuvitellaan tämmönen vika. Ja laitanpa tää tästä oikosulkuun, näin. Se on siellä vähän tolleen huonosti noin. Nyt me pannaan tää päälle tää moottori tästä. Etkö näin? 12 voltistahan ei saa sähköisua. Nyt täällä sitten joku hankaa johonkin. No niin, nyt se räpisee jo siellä. Merimielestä on tullut mielenkiintoista. Näin. Äkkiä. Nyt kun meillä on toimiva sulake tuolla, niin se irrotaan tästä näin. Kun me tehdään tähän oikosulku, jos meillä on sulake toimii, niin toi sulake napsahtaa niin kun nämä johot kuumenee. Noin. Huomasitko, kun sulake laukasi? Kyllä. Fingerpori, sulake laukasi. Eli uudestaan. No nyt meillä on tässä 10 amperin sulake. Ja tää johto on niinku 1,5 neliötä. Tämä kestää sen oikosulkuvirran. Täältähän tulee tätä akusta rajaton määrä sitä virtaa lähestulkoon. Siis tähän johtolukoluokkaan näin. Voidaan havainnollistaa tämä sama asia. Pannaan sulake päälle. Kytki on päällä. Sitten käytetään nämä johot oikosulkuun. Sulake napsahtaa. Tätä vielä uudestaan. Tämä on niin hauskaa. Mm. Raps, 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 raps. Se ei vielä tästä palaa. No nyt. Sehän perustuu siihen, että siellä on lämpö, itse asiassa lämpö ja magneettinen asia tulee sisällä, mistä se tarkkailee sen virran suuruutta. Mä kuorin tästä. Eli nyt ajatellaan, että nyt on tehty semmoinen asennus. Meillä on vaikka 16 amperin sulake ja sitten meillä on 0,5 johto. No nyt meillä on 10 sulake ja pannaan tuohon varmaan 0,2 johto, tuohon niin kuin tuommoinen 0,24 milliä. Eli liian pieni johto. Kuinka sitten käykään? Tää on se tulipalon riski tässä just. Pannaan sähkö päälle. Toi palo aika nopeasti. Mm. Mut sulakehan ei palannut tässä vaiheessa. Mm. Eli tämä on se tulipalon aiheuttaja, koska nyt se tämän virtapiirin... Nyt meni sulake, tuli vähän... Se meni yli 10 amperia, mutta 10 amperia riittää kummiskin ohkaisen johtoon. Otetaan tämmönen yksi säijä tästä vaikka, niin se riittää sen kuumuttamaan ihan niinku... Mut mistä se johtuu, että toi ei mene pois päältä? Ei lämpene tarpeeksi. Tässä ei mene niin paljon virtaa, että niin. Toi sulake katkaisi aivan. Sen, vaan se virta lämmittää tän ohuen johon tässä. Niin justeensa. Just näin. Tämmöselle osaa tulipalo aikaiseksi. Kyllä.
Niin, näytetään tähän väliin vielä huono liitos. Me tehdään tähän huono liitos, otetaan toi, kuoritaan tuosta noin. Ja tota niin, tuosta noin liitetään sitten sokeripalaa. Ja sitten tehdään semmonen, niin kuin semmonen tyypillinen virhe tässä asiassa, että niin kuin niitä karvoja on niin kuin, tai tyypillinen, vaan se jää silleen, niin kuin, että niitä karvoja jää niin kuin pois tuolta noin. Eli on tärkeää, että ne kaikki karvat on tuolla sisässä. Katsotaas nyt. Kestääkö toi 10 ampeeria vai palaako sulake? Palo sulake, antaa sille virtaa niin suoraan. Nyt mennään siihen asiaan, koska kun meillä ei ole sitä sulaketta sitten. Nyt ohitetaan tää sulake. Noin, nyt se räpsähti täältä. Tää palo poikki tää karva täältä. Se tapahtuu vähän nopeasti, mutta jos se tapahtuu hitaammin, niin tämä liitin rupeaa kuumenee ja sulaa. Siinä että se käy niin. No sitten jos me tehdään taas tuo, mennään takaisin siihen tuohon moottorikytkentään, missä oli tuo moottori. Se nyt menee jonnekin, minnekä nyt meneekään nämä johot tästä jonnekin. Ja tänne tehdään taas tämä vika kohta. Eli tänne tulee oikosulku jostain syystä. Ja nyt se, mikä se pahin asia on. Tässä on vaikka tuo moottori. Niin nythän meillä on sulakkeella ei ole suojattu ollenkaan, koska mä otan tämän sulakkeen ohi tästä näin, tämän homman. Eli tämä ei ole enää käytössä ollenkaan. Niin, mitä siinä sitten tapahtuu? Virta kasvaa niin isoksi, että meillä on koko johtosarja tulessa. Katsokaa nyt tämä homma. Katsotaan mistä sulaa. Tämä rupeaa haseen lämpöselle. Nyt näette, johto rupeaa savumaan. Sitten ihmetellään, mikä sinun kun ei toimi. Tätähän ei näe, se on jossain johtosarjassa tuolla. Ja nyt siellä on virta varmaan kuin 20 ampeeria. Ja toi 1,5 neliön johto ei niin sitä asiaa kestä. Me rupeaa lämpeneet täällä akuun päästäkin niin. Tää johto. Tähän levyn päälle se. Ja tää haju on oikeesti aikamoinen. Näin. Tää paksu johtohan ei ole millään. Tää on ihan kylmä. Niin. Näin. Kato, tää rupeaa savua jo vähän akunkenkäkin täältä näin, tai tää johto. Tässä on huonompi liitos tuossa noin. Sieltä tulee kohta joku reposaarlainen soittamaan hädissä. Meillä on 30 ampeeria virtaa tuossa. Meillä kohta palohälyt rupeaa. Niin on, ja sitten joku reposaarlainen tuossa luulee. Tässä te nyt näette tämän homman. Eli tässä on aika lähellä jotain väri muuttu. Tässä on niinku tulipalo rupeaa olemaan lähellä. En viitti sitä kärventää niin paljon, että me tulee. Tässäpä tämä juoni nyt. Tämä levyhi rupesi värjäytyä tuosta vähän. Eli nyt jos teillä ei ole sitä sulaketta, että teillä on niinku suoraan kytketty akun napaan nämä asiat. Kytkin ja tälleen näin. Tästä tämä tonne. On muuten kuumat noin jo. Teidän vene tai auto on sitten tulessa. 10 ampeeria, 1,5 neliötä, eikä hirveän montaa metriä sitä johtoa. Ehkä 5 tai jotain. Tän voi ihan laskea, että siellä löytyy taulukotkin tuohon asiaan. Jos teillä on pitempi matka kuin niin joku 5 metriä, niin sitten pitää kasvattaa kaapelin koko, eli 2,5. Ja yleensähän se on niin nyrkkisääntö 2,5 neliötä, 15 tai 16 ampeeria. Ja 10 ampeeria, 1,5 neliötä. Ne löytyy ne taulukot netistä ihan kätevästi. Ja tää on ihan sama, onko meillä 12 volttia, 24 volttia, 400 volttia tai vaikka 1000 volttia. Virran suuruus määrää aina johdon poikkipinta-alaa. Ja se on johdon suojakytkin. Tuolla suojataan toi johto ja tulipalo. Muistakaa laittaa niitä sulakkeet. Yskitään täällä samassa. Niin. Muistakaa laittaa niitä sulakkeet sinne väliin. Ja sitten näiden monisäikeisten johtojen kanssa voi käyttää näitä vakoliittymiä. Ne on aika hyviä siihen hommaan. Tällaiset nämä vakot. Tai sitten ruuvipohjaisia liittimiä. Ja kiristäkää ne ruuvit sitten tiukkaan, koska 90% tulipaloista aiheutuu huonoista liitoksista. Löysä liitossa se kuumenee aina enemmän. Niin kuin tässäkin huomattiin äsken, että tämä lämpestää akun napaa. Voit kääntää tänne päin sitä. Tämä lämpesi tämä kohta, missä on tämä liitos, niin huomattavasti enemmän kuin tämä kaapeli. Se sitten on savu ensimmäisenä tuosta noin. Mutta tässä on teille tämmöinen ihan sähköbeisikki.
seuraavassa jaksossa voi ottaa vakuisesti syöpyy toi sähkökorroosia. Tälleen. Se on moro. Hei hei.